Hei, tervetuloa minä opettajana videoni pariin. Olen Jaama Adan Ismail. Olen työskennellyt tieto- ja viestintätekniikan opettajana Omniassa ja olen myös pitkään toiminut vapaaehtoisena kouluttajana ja opettajana. Ja vuosien varrella olen saanut monipuolista kokemusta opetustyöstä. Oma opettajapolkuni alkoi 1990-luvulla, kun saavuin Suomeen valmiina matikan, fysiikan ja kemian osaajana. Autoin maahanmuuttajaryhmää pääsemään opiskelemaan, sillä heidän piti hallita nämä aineet pääsykokeissa. Vuonna 1994 aloitin ensimmäisen valmennuskurssini heidän tuekseen. Siitä lähtien olen pitänyt monenlaisia kursseja ja kartuttanut laajasti kokemusta opettamisesta. On ollut antoisaa auttaa ihmisiä etenemään elämässään ja opinnoissaan. Vuosina 2023 ja 2024 olen toiminut virallisena opettajana Omniassa ja silloin tutustunut koulumaailmaan syvällisesti virallisesta näkökulmasta. Kaiken tämän jälkeen opetus tuntuu minulle oikealta paikalta. Opettaja on enemmän kuin ammatti. Hän on kasvattaja ja huoltaja. Hän on kohtaaja, kuuntelija, kannustaja. Opettaja toimii mallina. Hän on silta tulevaisuuteen ja mahdollisuuksiin ja paljon muuta. Opettajan rooli ja vastuu yhteiskunnassa ovat todella merkittäviä. Opettajan pedagogiset ja käytännön teoriat rakentuvat hänen osaamiensa, kokemustensa ja henkilökohtaisten ominaisuuksiensa varaan. Opettajana pyrin olemaan empaattinen ja toimimaan aina kaveriä ei jätetä yksin periaatteen mukaisesti. Tuen ja huomioin jokaisen oppilaan yksilönä. Lisäksi olen helposti lähestyttävä, jotta oppilaat uskaltavat kysyä, osallistua ja olla aidosti läsnä oppimisessa. Opettajana olen myös joustava ja ymmärrän, että jokainen oppii omalla tavallaan ja tahdillaan. Olen läsnä oppilaille niin kauan kuin he tarvitsevat minua. Olen myös tarkka ja vastuullinen opettaja, joka noudattaa koulusääntöjä ja ohjeita sekä huolehtii siitä, että asetetut oppimistavoitteet saavutetaan. Nämä aiemmin kuvaamani ominaisuudet toimivat perustana pedagogiselle ajattelulleni ja näkyvät käytännön opetustyössäni. Hyödynnän opetuksessani eri teorioita tilanteen mukaan, mutta koen erityisen läheiseksi konstruktivistisen, sosiokulttuurisen ja humanistisen oppimiskäsityksen. Konstruktivistinen lähestymistapa näkyy opetuksessani uskomuksena, että oppilas oppii parhaiten, kun hän saa itse oivaltaa ja rakentaa tietoa aktiivisesti. Opettajana luon tilaa kysymyksille, kokeilulle ja yhteiselle pohdinnalle. Sosiokulttuurinen oppimiskäsitys korostaa oppimista yhdessä toisten kanssa. Uskon, että vuorovaikutus ja yhteinen tekeminen tukevat ymmärrystä. Opettajana luon ilmapiirin, jossa jokainen saa osallistua ja tukea. Humanistinen oppimiskäsitys korostaa jokaisen oppilaan ainutlaatuisuutta ja henkilökohtaista kasvua. Opettajana haluan kuunnella, kannustaa ja tukea oppilaita löytämään omaa vahvuutensa ja motivaationsa.
Suoritin opetusharjoittelun omassa työpaikassani Omniassa, mikä tarjosi arvokkaan mahdollisuuden kasvaa ammattilaisena ja opettajana. Tutussa ympäristössä pystyin luonnollisesti yhdistämään teorian ja käytännön. Sain kokeilla uusia opetustapoja tutun porukan kanssa, ja saamani palaute auttoi minua kasvamaan paremmaksi opettajaksi. Opetusharjoittelussa mielestäni sekä opetuksen suunnittelu, esitys että aikataulutus toimivat todella hyvin. Luokan aikataulu oli selkeä ja ilmapiiri pysyi rauhallisena. Moni opiskelija ei valitettavasti seurannut opetusta tarkasti. Syynä saattoi olla se, että luentodiat ja opetusmateriaalit olivat saatavilla Moodlessa, jolloin osa opiskelijoista saattoi ajatella tutustuvansa niihin itsenäisesti myöhemmin. Opettajakoulutus antoi minulle vankan pohjan sekä tiedollisesti että taidollisesti. Se auttoi ymmärtämään oppimisen prosesseja, erilaisia opetusmenetelmiä ja oppijoiden yksilöllisiä tarpeita. Samalla koulutus kehitti vuorovaikutus- ja ohjaustaitojani, jota tarvitaan opettajan arjessa. Se vahvisti myös ammatillista identiteettiäni ja antoi varmuutta toimia erilaisissa opetustilanteissa. Kiitos.